DCP-O-Matic on tällä hetkellä vapaasti saatavilla olevista työkaluista ehkä se helpoin videotiedoston muuntamiseen DCP-muotoon. Olen ladannut tätä demonstraatiota varten BigBuckBunnyn trailerin Full HD-muodossa 5.1 äänillä. Käynnistä DCP-O-Matic-ohjelma. Valitse File New ja anna nimi DCP:lle, jota olet tekemässä. Sitten lisätään videotiedosto projektiin. Näin. Ohjelma analysoi sitä hetken aikaa ja kertoo nyt meille arvanneensa, että tämä on 2D-materiaalia. Näki Full HD-videon, joka tullaan skaalaamaan flat-kuvasuhteeseen ja content frame rate oli 25. Tämä ei ole kaikkein yhteensopivin muoto, joten muutetaan DCP-asetuksia 24 ruutuun, jolloin pituus kasvaa hiukan, ja muutetaan paketointi SMPTEstä Interopiksi. Useimmat serverit varmasti selviytyisivätkin SMPTE-paketoinnista, mutta Series 1-projektorit eivät sulata muuta kuin 24 tai 48 ruutua sekunnissa. Kun nämä muutokset on tehty, todetaan, että elokuvan pituus on hieman muuttunut. Tallennetaan tehdyt asetukset ja valitaan Jobs-valikosta Make DCP. Ohjelma alkaa nyt työskennellä muutoksen parissa. Tämä ei ole mitenkään erityisen nopea operaatio, joten laitan tallennuksen nyt hetkeksi aikaa paussille. Noin ja 15 minuuttia myöhemmin meillä on nyt sitten DCP-O-Maticin projektikansiossa valmis DCP-kansio. Eli nämä kaikki 6 tiedostoa yhdessä muodostavat DCP-paketin. Tämä kansio siis vaan nyt muistitikulle tai jollain muulla tavalla siirtoserverille ja ei muuta kuin esittämään.